Voisinko mä olla Supersin oma? Cheek! Voisinko mä olla Supersin oma? Cheek! Voisinko mä olla Supersin oma? Cheek! Voisinko mä olla Supersin oma? Hyvä Mila! Hei! Mä oon Nanne-täti ja tässä on pikku Mila. Ja me haluttais sut... Mila, otatko sä Nallen mukaan? Ja me haluttais sut olohuonekeikalle meidän luo. Mä asun yhdessä mun ystävän Marjan kanssa ja me ollaan kämppiksiä. Niin ajateltiin, että tulisi kiva illanvietto, jos sä voisit vielä tulla räppäämään sinne. Niin Nallekin päästikin mukaan siinä. Nallekin haluaisi tulla mukaan ja nähdä Cheekin. Ja Mila varsinkin. Et ois tosi kivaa. Miten Mila sanoo, haluatko sä sanoa Cheekille vielä jotain? Se katsoo tämän videon. Hei Cheek, mä oon Mila. Jaa. Tuutko sä autolla vai junalla? Niin, tulisiko Cheekki autolla vai junalla? Tänne Kokkolaan kyllä pääsee ihan kummalla vaan, että voi valita, mutta eikö se Cheek tykkää aika lailla kruisailla autoilla? Et tervetuloa, me odotetaan sua. Tervetuloa, vilkutetaan. Hei hei, kiva päivää. Heippa Cheek. Hei hei. Hei. Sano. Hei. Hei hei.